Tervehdyksiä tämän kanavan kuuntelijat ja seuraajat. Tuossa nyt katoin, kun sitä on moni pyytänyt, enkä ollut vielä kerennyt katsoa tätä Puopolon ja sitten tämä oli tämmöinen musta mies, toimittaja, jota siinä haastateltiin ja Sanna Ukkola oli siinä myös paikalla. Eli Day. Ei tarkoita tässä tapauksessa mitään jumalaa, toivon mukaan ei ainakaan. Dei tarkoittaa tällaista monimuotoisuutta. Eli tämä on Amerikasta tullut tämä juttu. Se kuuluu tähän kulttuurivallankumoukseen, kulttumarksilaisuuteen oleellisena osana. Siihen kuuluu tämä woke-juttu, cancel ja turvallinen tila. Ja nyt oli mielenkiintoista, kun Sanna Ukkola on paljastanut sen, että vaikka sitä on yritetty peitellä, että Yle on ihan täysin tässä äärikulttuurimarksilaisuudessa. Eli toisin sanoen Yle ei salli erilaisia näkemyksiä, mutta sallii tai haluaa erilaisia ihmisiä, nimenomaan vähemmistön ihmisiä pitää siellä suosia. Siellä on ihan selkeät ohjeet joka studiossa, joista Sanna Ukkolakin on maininnut. Ja tämä toimittaja sanoi, nuori mies sanoi, että kyllähän sitä on pakko noudattaa. Eli toisin sanoen, sinne ei oteta haastateltavaksi henkilöitä, jotka ovat niin sanotusti eri mieltä. Pitää olla sellainen, joka sopeutuu nyt näihin vallitsevaan mielipideilmastoon, mitä siellä Ylessä harrastetaan. Eli toisin sanoen, jos et ole kulttuurimarksilainen, niin sinulla ei varsinaisesti ole mahdollisuutta tulla haastatelluksi. Hän pyöritti siis Ylen X:ää. Joka tapauksessa, niin mä oon tästä kuullutkin aikaisemmin sellaista kommenttia, kun mä olin esimerkiksi siellä Ylellä sitten, niin jotkut näistä yleläisistä sitten sanoi myöhemmin, kun oli sitten näitä ohjelmia olin tehnyt, että sitä vakkuria ei olisi saanut päästää Yleen, että se oli virhe, että se rikkoo tätä turvallisen tilan. No, minähän puhuin 12 diktaattorista, ei varmaan riko kenenkään turvallista tilaa, ja kulttijohtajista ei pitäisi olla kenenkään turvallisen tilan tiellä. Kyllä ne kulttijohtajat on tietysti vaarallisia, mutta ei ne niistä puhuminen kenenkään turvattomaan tilaan ajan tai sitten näistä saarnaajista. Ne ilmeisesti on vieläkin kuultavissa siellä Yle puheessa. Mutta joka tapauksessa niin tämä juttu on se, että sen jälkeen, kun mä tein näitä ohjelmia, niin tämä on jyrkentynyt. Silloin ei vielä ollut näitä kirjallisia käskyjä, ohjeita siellä studioissa, vaan se oli kuitenkin paljon vielä tai ainakin jollain lailla vapaampaa. Siis tuotanto päätti, ketä sinne otetaan, että minunkin kohdalla niin otettiin ensin koeajo ja sitten todettiin, että tuntuu ihan asialliselta ja kiinnostavalta. Ja jokainen ohjelma tarkastettiin, että mä en sanonut mitään sellaista, joka sitten ei ollut heidän konseptiensa mukaista, että kyllä sekin oli jo käytäntönä. Ja sitten tämä erittäin pätevä toimittaja, niin hän sanoi, että se on yhteinen etu, että hän sitten leikkaa pois sellaiset kohdat, jotka heidän mukaansa, joita ei saa sitten tuoda esille. Ja sitten ne leikkauskohdat on silloin, jos oli jotakin tämän vihervasemmiston arvostelua tai Trumpista joku positiivinen lause tai muuta sellaista. Kaikkea enää muistakaan, koska pakkohan se oli hyväksyä, että he tekevät sitä, mitä he tekevät. Mutta nyt ne on paljon ankarammat ne ohjeet ja nyt ei enää pääse edes ohjelmaan haastateltavaksi, asiantuntijaksi, jos ei ole tietynlainen konsepti. Ja se nyt näkyy näissä Ylen ohjelmissa, että sen takia siellä ei ole kuin yksi mielipide, yksi näkemys. Ja MTV hämmästyttävästi, mun tietääkseni siellä ei tämmöistä kirjallista, mutta kun on samoja toimittajia kuitenkin, niin hyvin samankaltainenhan se näyttää olevan. Eli nyt nämä haastateltavat,
niin he tietävät, mitä heiltä odotetaan. Heitä odotetaan, jos on Trumpia tai Harrisia, niin heiltä odotetaan, että he kehuvat Harrisia ja haukkuvat Trumpia. Se on niin kuin se olettama. Ja sillä tavalla näin nämä hommat sitten tehdään. Mutta että siis ajatelkaa Ylellä, MTV on toinen asia, mutta Ylellä meidän verovaroin ylläpidetään tällaista tavallaan, sanotaanko nyt sensuuria, joka tapauksessa sellaista, että puhumaan vaan pääsevät ne, jotka edustavat tiettyä ideologiaa. Ja tätä taustaa vasten mä luulen, että esimerkiksi meidän presidentti Stubb pyrkii justiinsa miellyttämään näitä. Hän tietää, kun hän on ollut siellä EU-hommissa ja muualla, niin hän tietää ja tuntee Amerikan tämän epädemokraattisen puolueen nämä linjat. Niin hän yrittää sillä lailla luovia miellyttää heitä. Hän tietää, että silloin media pysyy hänen puolellaan. Niinhän se on. Ja jos media on puolella, niin sehän on sitten käytännössä on niin kuin hyvin pidetään yllä positiivista kuvaa. Me olemme nähneet, että tuon positiivisen kuvan voi ihan muutamassa päivässä hävittää tai päivässäkin. Mika Aaltolasta oltiin leipomassa jo presidenttiä, kunnes sitten media ei enää hänestä kauheasti innostunut. Tuliko sieltä jostakin käsky, mikä siinä oli? Tietysti yksi oli se, että hän ihan kerta kaikkiaan töppäsi, että hän on, ei ole semmoinen esiintyjä silloin, kun hänen pitäisi niin kuin yleisiin poliittisiin ja muihin kysymyksiin vastata, niin hän töpeksi koko ajan, että se antoi niin kuin pohjaa. Mutta se, että niitä töpeksiä tuotiin esille ja sitten seurasi, että hänen kannatuksensa romahti. Mutta sitten taas hänelle hyvitettiin tämä EU-homma, niin tämä meppihomma, niin sitten hänestä ruvettiinkin tekemään positiivisia juttuja ja taas mielipiteet muuttui ja niin hän sai 100 000 ääntä. Ja tätä taustaa vasten nyt mä ymmärrän tämän Pekka Toverinkin homman, eli hän vastaa ja puhuu sillä lailla, kun hänen halutaan puhuvan. Ja sitten esimerkiksi Jarno Limnell, joka on ollut hyvinkin suosittu ja arvostettu, ja aina sanottu, että hän on koko litania, että hän on Aalto-yliopiston tämmöinen professori ja käytännön professori, ja sitten, että hänellä on sotatieteiden tohtori ja muut. Nyt kun hän meni näistä jalkaväkimiinoista puhumaan negatiivisesti, että se oli väärä päätös ja astui tavallaan Tarja Halosenkin varpaille, niin yhtäkkiä hän onkin vain kansanedustaja, joka, ja sitten oli pitkät jutut, missä yritettiin kumota ei asiakriteereillä, vaan ihan tämmöisillä niin kuin mielipiteillä hänen näkemyksensä. Eli meidän on hyvä nyt ymmärtää, että tämä koko homma on vielä paljon syvemmällä, kun sitä ehkä on tultu ajatelleeksi. Siis Yle on kerta kaikkiaan, sitä varten siellä on niitä tuottajia, niitä johtajia valtava määrä, koska he valvovat, että se on poliittisesti korrektia. Eli sellaista, mikä vihervasemmiston kulttuurimarksilaisuuteen kuuluu ja tähän inkluusioon. Eli siitähän tuli Sanna Ukkolan saamien tietojen mukaan, ja tämä vahvisti tämä nuori mies sen, että tosiaan se on niin järjetöntä, että näille annetaan tarkat ohjeet, joita haastatellaan. Ketä päästetään haastatteluun, niin se tarkistetaan tuotannon kautta. Ja sinne ei siis oteta yhtään sellaisia, jotka oli siis esimerkiksi selkeästi oikeistolaisia. Että jos kokoomuksestakin, niin otetaan sitten kokoomuksen vasemta laitaa. Mutta muuten ne on pääasiassa vihervasemmistolaisia. Siellä ei saa siis olettaa ihmisellä olevan joku sukupuolikaan, ettei sellaistakaan saa olettaa. Eli se on ihan semmoista hölmöläisten hommaa. Mutta ajatelkaa, miten vaarallista se on. Eli että valtion, meidän veronmaksajien maksama Yle toimii tällä lailla, että se pyrkii
rajoittamaan toimittajien toimintamahdollisuudet ja on ideologisesti tällä tavalla karsiva. Ja että se ottaa toimittajiksi ihmisiä, joidenka pätevyydestä ei niin väliä ole, pääasia, että he edustavat jotain vähemmistöä. Ja totta kai he edustavat sitten niin, että he edistävät ja edustavat ja esittävät tämän vähemmistön ideologiaa. Siis he eivät ole vaan jotain tietyn vähemmistön jäseniä, vaan he edustavat sitten senkin porukan sisällä tätä kulttuurimarksilaista ideologiaa. Siis tämä on ihan samanlaista aivopesua, mitä Neuvostoliitossa oli ja mitä näissä kommunistisissa valtioissa on. Ettei. Ja tämähän esimerkiksi tämä Maduro siellä Venezuelassa, niin hän esitti uhkauksen, että jos ei hänestä tule kolmannelle kaudelle presidenttiä, niin tulee verilöyly ja kaikkia sellaista. Hän niin kuin pelotteli kansaa ja toisaalta hänellä on se vaalijärjestelmäkin hallussaan, mutta kyllä se valinta aika typerälle kuitenkin meni. Mutta siis tämmöinen totalitarinen yhteiskunta, joka sopii siis näille globalisteille ja Kiina, huomaa, että Kiinasta ei saisi sanoa juuri mitään negatiivista. Se on nyt kummallinen tämä Kiinan suosiminen, vaikka Kiina on kommunistinen valtio. Se on valtiokapitalisti ja siellä harrastava ja siellä tosiaan ihmisiä tuomitaan kuolemaan hyvin usein jopa uskonnollisista kaikista erilaisista syistä. Siellä vähemmistöjä sorsitaan ja ihminen on koko ajan tarkkailun alla, ei saa ajatella itsenäisesti ollenkaan. Ja tämähän on sitä, että eihän nämä toimittajat siis siellä Ylellä voi ajatella itsenäisesti, kun heille niin kuin pikkulapsille annetaan ohjeet, mitä heidän pitää tehdä. Ajatelkaa, se on kyllä aika härskiä. Ja MTV ilmeisesti noudattaa periaatteessa samaa linjaa. Siellä on ne omistajat ja heillä on nämä yhteydet. Eli nyt ymmärrätte, että Yhdysvaltain presidentinvaaleissa, kun jotkut sanoo, että mitä tekemistä niillä on Suomen kanssa. Niillä on kaikki, koska koko tämä kulttuurivallankumous, Ylen ideologia, tämä inkluusio, DEI-jutut, woke cancel, ne tulevat sieltä Amerikan ajatushautomoista. Ja niihin sotketaan muka tiedettä, eli ollaan tavallaan tätä tieteellistä sosialismia tekemässä. Eli kielletään muunlainen tieteen harjoittaminen muuta kuin sellainen, jossa on tämä politiikka mukana. Tai joka tapauksessa se on, siis eihän ole kysymys enää tieteessä näissä yhteiskuntatieteissä, jos politiikka ohjaa niitä, jos mielipideet ohjaa niitä, poliittiset suuntaukset ohjaa niitä. Ja se ihan näkee ainakin näitä, mitä Yle tosiaan haastattelee tai MTVkin, niin kyllähän se näkee, mitä ideologiaa he edustavat. Aika mielenkiintoinen oli kuitenkin MTV:llä sitten, kun heidän on vaikea MTV:n kokonaan kieltää, siis esimerkiksi professori Ruotsila, joka on erikoistunut, joka aikanaan annettiinkin myöskin Ylen kanaville hän pääsi. Kysymys on siis siitä, että heillä on tällainen taktiikka, että he on hioneet sen niin, että tämä Ruotsila, joka kuitenkin nauttii tietynlaista arvostusta, niin, ja hänellä on niin kuin selkeitä kohtia, mihin hän vetoo, siis hän on faktatietoa, niin ne on nyt keksineet sen, että ne eivät anna Ruotsilan esittää sitä faktatietoa. Siinä oli tämmöinen kulttuurimarksilainen nainen, ja toimittaja oli tietysti, tämä oli miestoimittaja ihan samalla aaltopituudella. Eli milloin tahansa Ruotsilla avasi suunsa ja alkoi jotakin järkevää selittää, niin ne keskeytti. Ne koko ajan pyrki keskeyttämään. Ja niin, että ne Ruotsilan esimerkit olisi jäänyt, niin, tai että ne jäi täysin kesken. Ja siis kaikki perustelut, että hän ei saanut tilaisuutta perustella asioita ollenkaan. Ja siinä sitten kilpalaulantaa tämän toimittajan ja sitten tämän toisen haastateltavan
miten siinä on Harrissa, siis semmoista niinku, ihan niinku jumaloimista, kun sit syytetään, että ne, jotka kannattaa Trumpia, että ne jumaloi Trumpia. No ensinnäkin en mä nyt näe siinä sen kummempaa pääsääntöisesti, kun Trump nähdään vastavoimana sille, mitä tässä kaikkea tapahtuu, niin globalismille, kuin tälle kulttuurimarksilaisuudelle, ja ihmiset on epätoivoisia omien lastensa ja lastenlastensa tulevaisuudesta. He ovat huolissaan tulevaisuudesta, ja heillä on se käsitys, että ainoastaan Trump uskaltaa vastustaa ja pysäyttää tätä kehitystä, koska republikaaneissakin on paljon ihmisiä, jotka siis tällä johtopaikoille, no niitä nyt on syrjäytetty, mutta periaatteessa olisi sellaisia, jotka, ja siellä republikaanien eliitissä, jotka haluaisi olla ihan kavereita näiden epädemokraattisen eliitin, eli sanoo, että antaa nyt sen kulttuurimarksinaisuuden mennä, että eihän siinä nyt mitään. Että aika aikansa kutakin, sano pässi, kun päätä leikattiin. Mutta nyt siis tämä ongelma on nyt siinä, että jos nämä kulttuurimarksit, nimenomaan Harris edustaa, siis niin kuin professori Ruotsila sanoi, Harris on siellä senaatissa äänestänyt kaikkein äärivasemmistolaisittain. Tämä Sanders, joka on oikeastaan itse asiassa kommunisti ja vanha Venäjän kommunistisen puolueen tukija ja heidän luottohenkilönsäkin, ei hänkään äänestänyt kaikissa niin jyrkästi kuin Harris. Eli Harris on yrittänyt peittää ja tässä kampanjassa, että hän edustaa aivan tämmöistä äärilinjaa. Ja jos te nyt päästätte presidentin, Biden oli mitä oli, kykenemätön hoitamaan mitään, eihän koskaan elässään ollut mikään pätevä oikeasti. Mutta jo Obama sanoi, että tämä Biden yksityistä, että Biden käytti F-sanaa, mutta käännetään nyt kauniisti, että sössi joka ikisen homman, mitä hänelle annettiin. Mutta Biden oli kuitenkin tietyllä lailla maltillinen. Hän esimerkiksi kieltäytyi siitä, kun häntä painostettiin, että koko, että olisi ruvennut muuttamaan tätä korkeimman oikeuden rakennetta niin, että se tulisi, he niin kuin junailisivat sen heille myötämieliseksi saadakseen sitten ajettua näitä perustuslain vastaisia asioita lävitse. Mutta Biden kieltäytyi, nyt hän sitten jo ilmoitti, kun häntä painostettiin, että hän suostuisi, mutta se oli myöhäistä, hänet syrjäytettiin. Mutta että Harris ajaa näitä asioita ja koko tämä homma, eli nyt siellä puhutaan sellaisista asioista, ajatukset on viety ihan sellaisiin asioihin, jotka ei edes presidentin vaaleihin välttämättä kuulu. Esimerkiksi tämä aborttijuttu, niin sehän on perustuslain mukaisesti korkein oikeus siirtänyt sen näille osavaltiolle, tai Yhdysvalloissa puhutaan valtiosta, mutta Suomessa osavaltiosta. Ja siellä äänestyspäätöksillä päätetään, mikä kanta tähän aborttiin on. Eikö se nyt ole ihan selkeä asia, että näin. Tämä aikaisempi juttuhan oli, että liittovaltio puuttui tähän asiaan ja vei näiltä osavaltiolta oikeuden päättää tästä asiasta. Eli aikamoista diktatuuria. Ne on aivan varma, jos Harris tulee valtaan, niin ne voimat, jotka hänen takanaan, niin tulee ajamaan kaikenlaisia aivan äärilinjoja. Siis tietysti silloin he joutuvat tämän korkeimman oikeuden kanssa ristiriitaan, mutta sitten he ruppevat ajamaan, kun he toivovat saavansa enemmistön kongressiin ja senaattiin, niin että he rupeavat sitten myöskin ajamaan, kun yleensä niin käy, eli se, joka tulee presidentiksi, niin samalla kertaa hänen puolueensa sitten tulee kongressissa ja senaatissa pääsee valtaan. Poikkeuksia on joitakin, mutta siis pääsääntöisesti näin. Muutenhan se presidentin työ alkaa aika vaikeassa olosuhteessa, jos toisella puolella olisi vaikka isompikin enemmistö. Mutta joka tapauksessa tästä ei tule seuraamaan mitään muuta kuin täydellinen kaos,
niin Yhdysvaltoihin kuin koko maailmaan. Koska nythän siis nämä republikaanit, niin he ovat siellä omissa osavaltioissa, he ovat rauhallisia, isänmaata rakastavia ihmisiä. Ja niin kuin Trump silloin 6. päivä tammikuuta sanoi, että esivaltaa pitää kunnioittaa ja poliisia ja sotilaita ja ei saa millään lailla heitä vastaan mellakoida eikä muuta. Niin kysymys on siitä, että sitten jos aletaan mennä, että näitä ihmisiltä viedään, siis tämä tilanne vaan pahenee. Rikollisuus kasvaa, huumesysteemit kasvaa, kaikki lähtee menemään entistä huonompaan suuntaan, niin kyllähän se vastakohtaisasettelu siellä kärjistyy. Se johtuu siitä, että Amerikassa, kun on näitä herätyskristittyjäkin, mutta ylipäänsä siellä on ihan oikeasti sellaisia ihmisiä, jotka eivät mitä tahansa muutosta hyväksy, silloin kun he katsovat, että se muutos on huonoon suuntaan. Näitä ihmisiä, jotka kannattavat perusarvoja, on Yhdysvalloissa kuitenkin vielä aika iso joukko. Ja tämän takia tässä on pelissä todella paljon. Siis epädemokraateilla on pelissä se, että ruvetaan pikkuhiljaa jarruttelemaan heidän näitä hulluuksiansa. Näitä aivan järjettömiä, että mies voi olla naisten urheilussa naisena mukana, kun vaan päättää ilmoittaa sukupuolensa, ei tutkita sitäkään sen kummemmin, ja kaikkea muuta hullua, että WC:itä ei ole enää naisille ja miehille, vaan yhteisvessat ja vielä kaikkea muutakin. Siis kaikkea tämmöisiä järjettömyyksiä, niin niitä tullaan ajamaan ihan hirveästi. Siellä on ihan isot ajatushautomot, jotka keksii kaikenlaista uutta. Niin jos tämä pysähdytetään, ja aletaan pikkuhiljaa normalisoitua ja se rupeaa heijastumaan koko länsimaailmaan. Koska siinä on ainakin sellainen mahdollisuus, että sitä voidaan pysäyttää ja saada tervehdyttyä. Ja sitä Trump ja republikaanit edustaa. Mutta tässä ei keskustella nyt näistä asiakysymyksistä, joissa Kamala Harris on huono. Hän on huono ulkopolitiikassa, hän on huono talousasioissa. Hän ei oikeastaan, hänen koulutuksensa vaan ollut, että hän on ollut lakimies ja syyttäjä, mutta eihän se nyt ole mikään sellainen, ei Amerikka tarvitse vaan jotain syyttäjää. Amerikka tarvitsee ihmisen presidentiksi, joka ihan oikeasti ajaa ja jolla on ratkaisuja näiden vakavia ongelmia, ajaa Amerikan kansan parasta. Siis tämä vaalikampanjan jatkumo, mitä he niin kuin teki, niin sehän on äärettömän vihamielistä, siis se on moninkertaista. Siis ajatelkaa nyt, että vaalikampanja jatkui niin, että kun Trumpin tämä salamurhayritys oli tapahtunut, niin saman tien jo tässä epädemokraattisen viestinnässä, puolueen viestinnässä ja näiden ihmisten julkistenkin jutuissa esitettiin, että olisi pitänyt nyt onnistua ja toivottavasti seuraavalla kerralla onnistuu. Siis ääretöntä vihapuhetta, siis ettei sitä edes peitelty. Ja sitten, kun Trump joutui sitten vastaamaan, niin hän voi jäädä siis semmoiseksi heikoksi, joka ei osaa vastata mitään, koska hän osaa vastata. Niin sitten se Trumpin puhe onkin vihapuhetta, joka on aika paljon lievempää. Ei hän ole toivonut, ei Joe Bidenin kuolemaa, eikä Sam Harrisin, eikä mitään tällaisia. Hän on puuttunut heidän epäpätevyyteensä. Ja taas vastapuoli heittää kaikenlaisia syytteitä valheista ja rikoksista ja muista, koska sillä ei ole osoittaa Trumpista, että hän olisi näissä asiakysymyksissä toiminut jotenkin huonosti. Hän on ollut 4 vuotta presidenttinä ja toimi ihan moitteetta, niin on maailman johtajat joka puolella joutuneet sanomaan. Mutta tässä meillä nyt on tämä woke, cancel, kulttuuri ja tämä Yle. Eli kyllä nyt on olla vakavassa paikassa. Siis meillä on tilanne, että meidän Yleisradio on tavallaan kaapattu tähän kulttuurimarksilaisten porukan käsiin. Siellä ei sallita erilaisia
siis niin kuin Sanna Ukkola sanoi, että moninaisuutta kannatetaan tai vaaditaan moninaisuutta, mutta mielipiteissä pitää olla vain yhtä mieltä. Niin on siinä. Sehän on diktatuuria ja aika jyrkkää ja kauheata. Miettikääpäs tätä. Tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään. Kommentoikaa ja yläpeukkoa voi näyttää ja levittäkää nyt tätäkin videota. Tämä on hyvin tärkeä. Levittäkää sitä niin paljon kuin suinkin, vaikka se ärsyttää joitakin ihmisiä. Mutta ajatelkaa, jos me ollaan menossa ihan totalitääristä yhteiskuntaa kohti. Tai ollaan me menossa, mutta että meidän pitäisi niin kuin, siis vihervasemmistossa on paljon ihmisiä, että kun he vaan oivaltaa, missä ollaan menossa, eivät hekään tätä hommaa hyväksy. Siellä on paljon ihmisiä, jotka kannattaa perusarvoja, ovat minullekin sanoneet. Ja ovat ihan huolissaan ja kauhuissaan tästä uusvasemmiston, vihervasemmistolaisuudesta, joka ei enää kunnioita mitään perusarvoja, vaan pyrkii kaikessa rikkomaan ne. Kiitos teille ja jatketaan. Hei hei!